Takareesta asti, palukädet ilmaan! Sattuessani sain sydämen keltaa mustan, siksi täällä on. Shalololo, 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 shalololo. Syntyessäni sain sydämen keltaa mustan, siksi täällä on. Ja Saipan 5. maalitekijä 12 Dave Spina. Syöttäjät 33 Dan Spang ja 10 Ville Hämäläinen. Aika 47. EPS 51, Mikko Rantanen 2 minuuttia, huitaminen, aika 59.50. Ja laitetaan vielä kättä yhteen kisapuistoon. Rakennus- ja saneerausvahinkainen palkitsee jokaisessa ottelussa Saipan rakentavimman pelaajan. Ja tässä ottelussa palkinnon saa 56 Lauri Taipalus. Myös jokaisessa Saipan liigan kotiottelussa palkitaan kotijoukkueesta Liipin leijona-pelaaja. Ja tänään leijona-pelaajaksi on valittu 49 Simon Backman. Palkinnot jakaa Emil Laihanen. Huomioikaa, että ottelun jälkeen tapahtuma jatkuu Karjala Cornerissa. Heti lehdistötilaisuuden päätyttyä vieraaksi saapuu Jaakko Rissanen kertaamaan tuoreet tunnelmat illan ottelusta. Lehdistötilaisuuden voi seurata myös Seisomokatsomo päädyn ravintolassa, joka on auki pelin jälkeen. Ja äärimmäisen tärkeää on, että 2 ensimmäisen kotipudotuspelin irtoliput tulevat myyntiin huomenna perjantaina aamu 9. Liput ovat myynnissä kaikissa jälleenmyyntipisteissä sekä jäähallin lipun myynnissä. Pidetään huoli, että pudotuspeleissä mökki on joka kerta täynnä. Saipa kiittää kannattaa.
Norjala yrittäisi 8 kertaa. Ja Saipan Jussi Markkaselle todennäköisesti 7 kappaletta. Nyt ei muuta kuin oikein hyvää illan jatkoa ja turvallista kotimatkaa kaikille.